mulla on, niin mä oikeesti vedä sun tukon päästä vaijalle, joo. Kato nyt sellainen kopu. Mitä kuuluu? Ei se mitään räjähdä, se on termitti. Se on termitti, se mitään räjähdä. Meni läpi. Ai räjähtä. Oli nyt alku. Ja, mä joudun laittaa tähän myös. Seuraava vibro. Nyks siihen termitti. Naa, me kustin tää musta tuntui. Ei, mulla muka. Meneekö sinäkin termitti, se kolmat? Ai mä veikkin. Eikö meillä oo kolmaskin termitti jossa? Onks no, ei oo muka. Hei kortti! Kortti menee tähän! Ei vittu, tää on tää... Tulee kukkitu tulla. Ja ainakaan vielä. Eikö mä niinku päästä vittu minnekään? Mä en tiedä, mietin vaan, että onks tässä joku aika. Voi, menikö se jotenkin rikki? No, siis venataan, joo, venataan hetki. 24 hours later. Pillit. Ja ei mitään stressiä, me saa aika ovi auki, ei mitään stressiä. Nyt vaan hollatte, että ne ei laita mitään piikkimattoa tai mitään tähän eteen. Me kerrotte vaan infoa. Noniin, bet. JJ. Anna Marko sulta toisen. Noniin, poliisit etu ovella. Tällä kertaa niitä taitaa olla 2 tuolla autossa. Joo, toinen partio on Riitakraven kohdalla nyt. Tähtää aseilla auton takaa. 2 partiota. Jemme, päästään seuraavasta ovesta läpi. Auttaaks ne renka? Ei. Kuule Marko. Pitäisikö meitä se, samaa? Se, juoksi sinne taakse, niin se on nyt täällä eteen. No tehdään, sano, kun oot valmis. Noniin, 3, 2, 1, nyt. Yeah. Mä heitän polttopullon. Mitä siellä tapahtuu? Hey, the fuck is fighting inside, bro. It's coming, bro. Poliisit juoksentelee täällä aina. Yeah, bro, that's all. Monta näin toi! Monta näin toi! 24 hours later. No niin, äijät. Tervetuloa sirkukseen. Ei oo ovi auki. Jätetään leppää se mennä. Semmi, Marko. No niin, hyvä. No niin, Penni täällä puhelimessa on, niin... No hei, no terve. Siellä on ilmeisesti nyt useita aseita ja autoja ja henkilöitä tuolla Street Karaken nurkilla. Siis mitä? Useita aseita? Niin. Autoja ja tekijöitä. Ei mitään muuta tietoa. No ei, Jukolla on siellä yksi ja mä oon nyt menossa sinne kaveriksi. Ei vittu. No niin, joo, jotain, me tullaan. Jotain murtoälytyksiä ja räjähdyksiä siellä on. No me tullaan jo, näkemin. No niin. Ei. Missä on radios? Kolme, kaksi, yksi. Heidi, mene taakse, mene taakse. Mä jääs. Mä sain. Ei, nyt pitäis auke. Otto. Noni. Mä heitin. Joo, holtatkaa, älkää liikuko liikaa. Ne palaa. Älkää liikuko liikaa. Älkää tulla ajattelemaan. Älkää tulla ajattelemaan. Voitko levittää? Älkää ampua.
Jonkun muun vuoro. Joku seuraava. Tuo seuraava kulma. Kattokaa vielä tuo seuraava kulma. Ollaan kuses. Millä vitulla me päästään tosta vittu halvista läpi? Musta tuntuu se voi olla termi. Ei se ainakaan mene helppo. Jee, varmaan kolmas kerta. Me kaikki tiedetään mitä tässä voi tehdä. Ja se on aika aina... Kukaan mä sitä oskaan tehdä sitä. Ai mitä? Ja kuitti tälleen. No niin, ei tarvi osoitella sillä vittu aseella. No kyllä mä osoittelen, kun sulla on itselläsi ase kädessä. No mitäs sä luulet, että mä teen? Osoitanko mä tällä aseella sua? No siinä vaiheessa sä oot aikamoista reikäjuustoa, sen mä voin sanoa. Niin. Kuuntele. Mä tulin kertomaan sen, että teillä on vielä mahdollisuus perääntyä tästä. Mitäs sä luulet? Me ollaan kuultu laukauksia. Onko se tappanut sinne jonkun? Ei kai me ketään olla tapettu. Niin. Putki ammutti. Niin justiinsa. Sähkökaapeja. No se on varmaan sellainen juttu, että te tulette kädet näkyvillä ulos, me tarkistetaan sitten, mitä siellä on käynyt. No se ei valitettavasti nyt käy. Ja minkä takia se ei käy? No se nyt ei vaan yksinkertaisesti, se ei käy. Penni vastaan. No niin. No halo. Mitäpä Pupponen tietää niin? No ei, tässä ei tässä mitään, ihan perus tiistai tässä, ei nyt ihan mikään perinteinen, niin, mutta niin. Haluaisit sä jotain tehdä, että sä jutella, kun sä oot kolmella tuossa etuovella jotain pyörin. Joo, mä ajattelin, että vielä tässä on sellainen pieni valimalli sitten, niin. Okei, no minkäs tyyppinen? No sinä ja Hösseli jäätte meidän haltuun selvittämään tilannetta, muut saa mennä. Ai minä ja Hösseli? Niin. Ja muut saa mennä? Niin. Eikä sulla tässä tiedä, että toi on liian hyvä tarjous ollakseen totta, tää on joku juoni. Jos sä kunnioitat tätä näin, niin muut saa mennä tossa noin. Ja sinä ja Hösseli jäätte selvittämään tilannetta. Syytteet sieltä on sitten tulossa, kyllä. No, mä neuvottelen, mä palaan asiaan. No niin, tehdään näin. Se vittu lihapa ehdotti, että minä Hösseli jäädään ja muut saa lähteä. Se pitää jotenkin olla sit silleen, että niillä ei nyt oo sit ne perkelee pyssyt pois. Bro, ne autot eest pois. No niin, Penni ottaa puhelun. No niin, mihinkäs lopputulokseen me ollaan tultu? No me ollaan valmiita ottaa tää diili vastaan. All right. Mutta voidaanko me hoitaa tää niin, että me tullaan kaikki tohon aulaan, niin että minä ja Sami jäädään kumminkin tänne sisäpuolelle. Ja sitten me siinä katsotaan, kun te päästätte nämä muut jätkät lähtemään, ja sitten sen jälkeen te voitte tulla hakemaan mut ja Sami. Kyllä mä näkisin sen paremmalle, että te tuutte tuohon ulos kans näkyville, että hyppää ajoneuvoon, että me nähdään, että te jäätte tähän ja meillä on näköyhteys teihin. Ja tässä lähtee kaverit sitten ja mulla lähtee muutama partio heidän peränsä ja sen jälkeen me tullaan kiinni ottamaan teitä. Okei. Jos te yritätte hypätä noihin ajoneuvoon, niin mä takaan, että jokainen kumi noista autoista menee puhkiin. Ja muistas ne autot sit eest, bro. Joo. Siirrykää ne autot sitten pois siitä tieltä, että ne pääsee ihan, teetkö, mutkitta lähtemään sit. Joo. Antaa meille hetki aikaa sitten siihen niin, ja mun on hankala ottaa sinne yhteyttä sinne teidän sisäpuolelle, kun me ollaan tää saatu suoritettua, niin. No eiköhän me nähdä, kun ne autot on siitä siirtynyt. Joo. Elikkä sinä ja Hösseli jäätte tohon seinään vasten, ja muut voivat hypätä sitten ajoneuvoihin ja lähteä tästä näin sitten matkaan. Kuvuus sinne ei ilmoita.
Joo, no me aletaan siirtämään sitten ajoneuvoja. Joo, no niin. Näkemin. No niin, hei. No niin, homma on seuraava. He on suostunut tähän diiliin. Elikkä meikäläinen alkaa siirtämään noita ajoneuvoja tosta noin, pois tieltä. Ja he tulevat tuolta ulos sitten, siinä hyppää kaverit, ketkä tää ei ole haluttu nyt ottaa kiinni. Elikkä kaikki muut paitsi Hösseli ja Puupponen hyppäävät noihin ajoneuvoihin ja lähtevät tästä matkaan. Partiot lähtee perään. Hösseli ja Puupponen tulee samaan aikaan ulos ja jäävät tuohon seinustalle. Mikäli Puupponen tai Hösseli yrittää hypätä johonkin näistä ajoneuvoista, niin jokainen kumi noista ajoneuvoista tullaan puhkomaan. Elikkä sen jälkeen se on sitten tulivapaa. Ja luultavasti he vastaan tulee sitten, että mut ensimmäiset laukaukset kohdistetaan sitten renkaisiin. Aja. Ei vittu, äänet on kolme partia. Mitä sä vetäis? No, ei se on. Ei ole kuski. Jee. Aja heitä joku pikku stuntin tynkä, tiiätsä. Jos mä tällä... Aja, toi on kyllä paha toi neljä partia, tiiätsä. Meillä on aikaa. Meillä on kuski. Ei noi pysy perässä. Kaks noista jää ihan niinku vartin sisällä. Tai ei edes vartin sisällä. Kahemmin saa sisällä ja... Sit sinne jää joku 1-2 perä. Kolme on perässä. Yks erittyy on jäänyt. Sanoitte toivottu kyttäkapitteli, mikä meillä on perässä. No ei oo kyttä. Ei oo kyttä, tiiätsä. Yks lähellä, yks kauempaa. Nyt karku, please. Ai nyt ne alko pelata. Ai nyt alko pittaa pelata. Oversight ball. Joku näistä lähtee blastaa sen mä. Bro, oikeene, tästä oikee. Sit, tossa väli. Yes, just sit bro, just sit. Oikee. En oikee. Tuntuu tulee vastaamaan. Mutta ei sinä hänet! Vasen, bro. Vasen tästä. Me pitää changea auto mahdollisimman nopea, mutta ei pölytä tästäkin. Mä kuulen, bro. Oon hetki isi, bro. Jee. Otetaan yksi auto, se on paremmat mennään noin paikassa. Otetaan ton paketti auto. Ai, haluut sä ajaa? Okei, mä ajaa. No kytät tuli. Noo, vittu. Tää mä näytän sun luodeks vaan, mulla päällä. Ai, tuu kyyti! Ai, me tarvitaan lisää mies huomaa tää. En pitsas. Joo, tällä ket mä näytän luodeks vaan. Ai, ammuks mä vaan sitä kohti legit? Siis rankaisemaan, älä musta aina kohti vaan. Nyt osu renkaaseen. Nyt osu renkaaseen. Tuu kohti vasta ehkä. Okei, kuulakaa. Hypätään se muuten yläkaupeksi ulos, sitä ammutaan niitä, sitä lähdetään juoksemaan eri suuntemaan. Ai, me ei pehä sille. Aloittakaa ampu nyt, ampukaa. Sitten mennään ulos.
Hei, älä ajo kännissä. Ei saa humalas. Kato, fallos. Joo, ei hätää fallos. Ei voit laskea se aseen. Anni, sä oot poliis. Kato, onko Kimiin bensis? Ai, ai, on. Ai, vittu, ikävä säkä. No, mulla on. Mikä tilanne siellä on, Heinon kohdassa? Olitteko, miten meni ryöstä? Tällä hetkellä 10-4-1 henkilö, johon vaikutettu. Niinkö huonoksi? Heino. No, vähän huonosti. Ottanut vähän osumaa tuossa myös. Ampuko joku sinu, kun typeenys? No joo, tää taisi avata, kyllä tulee vähän. Niin oliko tuota tieto, okay. Oliko tässä ajoneuvossa montako henkilöä? Ei se mitään, Kimi. Several days later. Mä näin. Mä kuulin me. Tai ruokalähti. Meillä on se ruokalähti. Joo, kela on tänne myös possuja. Mä menon. Kato aijan. Voisin tilaa mulle tietenkin sen jotain. Kato aijan, näet sä aijan. Holy shit. Holy shit, that was crazy, man. Joo, sisä. Mitä mä teen? Joo, apua. Laita vaan. Ota rauhassa. Mulla on huuri sun liivit. Naaa. Hyvä, Marko. Joo, kato, on näitä pendekin asetettu. Kato, jota ilo tuli. Joo, mä saan. Kolme, kaksi, yksi, go. Okei. Okay. Joo. Sait. Joo. Mä vedän nyt. Varovasti. Easy. Tää on vaan kulmavaro. Ja sit? Kimi, kattaa mennä tuohon kulmaan. Oikko se kai? Ai mitä? Miten noin Siellä on joku tommoset. Bro, se on puhun kaveri. Se on pitää vittua. Ammusta pää. Marko! Oi vittu. Ei oo varmaan haju sulle. Ne pitää siirtää aula. Kun se järjestyy. Kaikki järjestyy. Miltä se näyttää, Marko? No näyttää hyvältä, mutta tota... Pitäis mä heittää vähän kauemmin. Jos tää jysähtää, saatetaan koko vittu. On sun liivein, broidi. Mä sitten alan tässä nyt räjäyttämään, niin tiedät sä... Varokaa, mä en tiedä mitä tässä tapahtuu, mä en ole ennen tämmöstä pommia räjäyttänyt. Kohta paukku! Täällä on 30. Yeah. Ei saatana! Oh shit! Ei vittu kun jossa! Nyt varo jos siellä on äijii. No ei siellä ole, nyt mennään. Marko. Marko. Onko siellä kukaan? Marko, nyt kato. Oi kun Vikki tuli tänne vittu. Vikki, no sun mitä? Piti vauhtia. Ei mulle sanottu vittu mitään. Emme. Vittu sanoo, että se vois tulla kädet ylhäällä tänne. Opettaako se sisään? Siis sanoin, että meillä on täällä tämmönen larp-hetki kesken, niin se voi kyllä tulla tänne. Nää leikkiät, nää on kuollu, bro. Ja se nääkin äijät leikkiät, nää on kuollu. Joo. Täällä on melko... Niinku larppaatteko te jotain täällä? Jee, yeah, varmaan me larpataan, varmaan larpataan. Tiedätkö nyt se ottais larpist mukana, tiedätkö pantti vaikin? Joo. Marko. No? Mä löysin rahaa. Mitä löysit? Rahaa. Paljon. En kerro. Katopa tänne. Mä laitoin sen sun kassiin vähän rahaa. Mistä sä noin löysit? No se... No toi vitu Osmo löys ne. Okei. Okay. Täällä oli tämmönen. Ah.
sit siellä oli jotain tämmöstä tilpehöriä. Mä oikein tiedä, mitä nää on. Me löydettiin Markon kanssa vähän tavaraa. Joo, oikeesti. Joo. Mitä te löysitte? Ai, mitä muut? Airsoft-asetta. Ai, sulle airsoft-asetta. Mitä komea pumppi? Toi on komea, bro. Toi on komea. Onks toi kaasukäyttöinen? Onks toi hiilidioksidi, bro? Olemme vittu hulluja. 6. Tiiäks, tää Viktor on just semmonen äijä, joka tulee airsoft-asentkin, että voi simulaatio tappaa ihmisiä. Ai, tätä. Niin. Haluan tappaa ihmisiä. No, tän kerran. Niin, mut luuleksä, että ne antaa meidän kävellä tuo auto? Ei, kyllä ne antaa, tiiäks. Kyllä ne antaa. Okei. Okay. Kyllä mä luotan siihen, bro. Mä lopetan tämän harjoitukset. Ja sittenhän kuuluu tähän meidän harjoitukseen tai esitykseen semmonen, että siinä on vielä taka-ajo niin kuin realistinen tuntuma, bro. Okei. Okay. No niin, mitä täällä nyt on hätää? No niin, Hartto, mä luulen tästä ohjeita. Mua sattuu. Ei voisiko muut olla nyt hiljaa, niin saadaan tää yksi kaveri kuntoon tästä. Tai vai kaksi kaveri. Eli joo, me ollaan erikaan. Turpa kiinni! Saavuttuasi tapahtuma. Tää on noussut tosi pahasti. Nyt jumalauta hiljaa, niin saadaan teidän kaverit kuntoon täältä. Mä luen ohjeita täältä nyt. Jos potilas on menettänyt tajuntaansa, puhuttele ja ravistele. Yritä herättää potilas. Onko molemmat tajuissa? Joo. Yeah. Jos potilas ei reagoi, tarkista pulssi. Tuntuuko pulssi? Se reagoi, niin onko sillä väliä? Niin no, kyllä sillä on pakko pulssikin olla. Jos potilaalta ei löydy pulssia, pyydä toista henkilöä auttamaan sinua pysäyttämään verenvuoto nopeasti. Eli ei tarvitse pysäyttää verenvuotoa, kun tuntuu pulssi. Vuotaako teistä verta? Ei kai. No en mä tiedä, mulla vaan musitelma tuli. Jos potilas on tajuton, ei, molemmat on tajuissaan ja hengittää, ei ole verenvuotoja, eli ei tarvi sillä lailla elvyttää. Jos et saa potilasta tajuihinsa, sinun täytyy kuljettaa potilas lähimpään sairaalaan ja hankkia apua välittömästi lääkintähenkilökunnalta. Ainoastaan lääkintähenkilökunta voi todeta potilaan menehtyneeksi. Hei, no toivottavasti siitä ei tarvitse. No tota, jos te nyt ette vuoda verta, teillä on pulssi. Mikä teillä on nyt hätänä, kun te makaatte siinä? Nouskaa ylös sieltä, saatana! Mulla sattuu maha, mut Lilteen, mikä sulla? No muun sattuu maha myös, mut tuli muistelmaa. Mä liukastui, roidi. Alkaa joku maastotreeni tästä, niin lähdetään katsomaan. No niin, kuka ajaa? Ajat sitä. Okei, mä tuun tähän. Ja mitä me tehdään nyt? Varmaan ajatte pakoon. Mitäs? Siis, mä en oikein, on... missä, hei, minä se piki jäi? Missä meillä on maailmassa? Se taas lähtee aikaisemmin. Mä lähen kävellä. Onks sam... Nyt taitaa olla takaa. Okei, nyt tää on takaa-ajotilanne varmaankin. Okei, näin. Mitä se sanoi? Että nyt taitaa olla takaa-ajotilanne, kun noi on valot päällä tuolla meidän perässä. Ja aika vaan. No, molemmat lähti tää meidän perään. Okei, tsemppiä, teillä on hyvä kuski. Aussi, mei. Tänään kalliit sitten, niitä ei saa mistään. Mikä meillä nyt on saalis? Joku kahva. Silu, joo. 10 000 ja haulikko. Joo. Joo. Mut onkaan mä vannon toi shotgun, toi on toi, that's the real shit, man. Mä vannon. Toi sopis Pekulle, kun se on Pekun pituinen, tiiäks? Joo, on nyt tossa Peku. Mut en mä sano, toi oli sairas era, bro. Toi oli sairas era. Mä oon liian pitkin seikossa.